tubettajat, joka kuuluu Supoon ja Illuminatiin, vaan se on ihan kaikki. Siis kirjaimellisesti kaikki. Jos Arto näkee kiven, joka on kolmion muotoinen, se on Illuminatin syytä. Siinä on ehkä kuuluisin Illuminaattikivi. Tämä on... Mä missä tää kävi näyttää. En sano oikein. Tää on oikein tosi iso, mahtava, punainen graniittinen kivi tuossa. Ihan näkyvissä kanssa. Ja yksi ainoa kivi. En usko tulla lähemmäs, kun siinä on ne toimittu. Jos Artolla kuolee mehiläisiä, se on Illuminatin ja Supon syytä. Todella nyt radikaali homma. Mä en tiedä semmoinen homma, että tää on suorastaan hengenvaarallista. Näitä ei tutkita, näistä ei puhuta, nämä on salattua aihetta. Tätä te et ole koskaan aikaisemmin nähnyt. Näette, siinä on jo kuolleita mehiläisiä. Tätä te näette tilanteen karuudessaan. Jos se vittu lyö varpaan oven niinku kynnykseen, se on Supon syytä. Sotalukolta mä saan aika helvetin hyvän storin, mikä on oikeasti verenpitävää totta. Näin Sotalukko sanoi. Arto Laurin mielestä hän on kyberyksikköön kuuluva armeijan koulutettu sotilas, jonka työ, ihan täyspäiväinen työ, on häiritä ja niin kuin ylipäätään pistää Artoa alas. Uskokaa tai älkää, mutta siis ajatelkaa, että hän on sanonut, Sotalukon palkka on 1 000 000 euroa vuodessa. Ja ajatelkaa, että toi ei ole mikään niin kuin